Tervetuloa! Tänä päivänä torstaina 29.10.2020 on julkaistu just uusi päivitys Phasmophobiaa. Tässä on tullut paljon kaikennäköistä uutta fiksiä, hirveästi uusia mappeja ja tämmöisiä sisältöjä ei ole tullut, mutta fiksauksia, muutoksia on tullut jonkun verran. Tämä on luokkansa jo kolmas päivitys Phasmophobiaan launchin jälkeen, julkaisun jälkeen, ja fiksejä nimittäin löytyy. Täällä on muutama aika tosi hyväkin fiksi, jota kannattaa niin kuin huomioida. Korjaukset on lähinnä tällaisia bugeja, esimerkiksi mikkiin liittyviä bugeja. Sitten siellä on disconnectaukseen liittyviä bugeja. Korjauksia, missä kuolleet pelaajat ei pystynyt käyttämään äänichattia. Sitten täällä on paikkoja, joista pystyy muun muassa menemään läpi, niitä on korjattu. Joissakin kartoissa haamu on pystynyt jäämään jonnekin jumiin, niitä kaikkia on korjattu. Sitten täällä on todellakin iso päivitys tai bugi, korjaus, missä haamu ei välttämättä alentanut huoneen lämpötilaa. Tämä on todella hyvä korjaus omasta mielestä, koska tätä en ole varma, onko sitä sattunut miten usein omissa peleissä, mutta jotenkin on tuntunut, että tämä on semmoinen, mitä on sattunut aika paljon siellä. Tuotakin jonkun verran sattunut, että sänity onkin noussut, kun on tapahtunut näitä haamutapahtumia siellä. Jossakin videolla meillä oli myös tämmönen tapahtuma, kun ihmettelin sitä, että miten joku tapahtuma on voinut, tai miten sänity on noussut 70-90. Tää oli jotenkin aika ihmeellistä. Siellä on näköjään ollut myös korjaus siihen, että haamun kädet on voinut näkyä kamerassa. Sitten on joissakin paikoissa pystynyt ottamaan kuvia seinien tai ovien läpi. Sitten on tämmöisiä yleisiä kaatumiseen liittyviä korjauksia ja muita tämmöisiä hyviä niin kuin yleisiä parannuksia. Tuolla on kanssa tuo vähän sama juttu, että sanity on voinut nousta 25 jossakin tietyssä haamutapahtumassa. Sitten ghost orbeja ei välttämättä ole näkynyt. On voinut saada lämpötilaa joidenkin seinien läpi, kun on ollut ulkopuolella. Aika hyviä päivityksiä. Tämmöisiä yleisiä peliä parantavia ja sujuvoittavia päivityksiä tässä on todella paljon. Nää kannattaa käydä kyllä lukemassa, että mitä kaikkea täällä oikein onkaan. VR-päivityksiä on joitakin muun muassa. Tuolla on, että on korjattu päivitys silloin, milloin haamu on pystynyt heittämään kädessä olevia esineitä tai mitä on vyöllä olevia esineitä. Ihan mielenkiintoinen varmaan olisi ollut nähdä, kun vyöltä lähtee joku esine pois. Ja tämä. Mitä muutoksia? Koodia on päivitetty, jolloin se on mahdollisesti korjannut lähinnä näitä ääniongelmia. Nämä on ollut pahoja ongelmia, koska on joutunut käynnistämään peliä uudelleen todella monesti näiden ääniongelmien takia. Spiritboxi ei näköjään ole pystynyt jossain vastaamaan. En tiedä, kuinka monesti tämmöisiä on oikein tapahtunut, mutta on siellä voinut tapahtua ilman, että näitä on edes huomannut. Vähän pienennetty EMF-readerin ääntä. Se on ihan jees päivityksiä. Päämenussa on pienennetty valojen määrää. Australian serverit on kokonaan poistettu. Varmaan ei ole ollut rahallisesti mikään hyvä juttu pitää niitä serveleitä siellä. On osattanut maksaa aika paljon, niin ne on poistettu ehkä sen takia. Tämä kannattaa kanssa huomioida, että nyt haamukirjoitus on yksi todiste. Will count photo evidence. Eli kun otat kuvan siitä, niin silloin saat siitä vähän rahaa. Toi kannattaa ottaa huomioon. Sitten on tämmösiä pieniä juttuja, että meillä on pienennetty sitä, miten paljon sanityä menettää haamutapahtumissa. Eli ei välttämättä pillereitä tarvitse sitten ihan niin paljoa. Sitten hyvä tämmönen yleispäivitys, ghost orbit ja loot spavnaa paljon lähemmäksi keskelle huonetta. Ne on paljon helpompi löytää sitten, varsinkin noi loot. Loot, jos on ollut siellä jossain todella nurkassa, niin ei välttämättä ole hirveän helppo ollut aina löytää niitä. Eikä niitä kaikkia ole kyllä löytynytkään. Tuo päivitys voi olla semmonen, että haamun löytäminen voi olla vähän hankalampaa, koska huoneen lämpötila ei enää nouse ajan kanssa silloin, kun haamu lähtee sitä huoneesta. Eli jos se menee todella monessa paikassa, niin silloin joka paikassa lämpötila on aika alhainen. Niin silloin
se voi olla hankala löytää, missä se on. Pitää enemmän kuunnella siis, että missä se haamu oikein on menossa. Tämmöset on kanssa hyviä päivityksiä, että tallennustiedostot ei mene niin helposti. Tai ei korruptoidu niin helposti, aina kun kaatuu. Todella hyvä päivitys. Koska se pikkusen saattaa harmittaa, jos menee tallennustiedostot silloin, kun peli on kaatunut ja sulta menee levelit esimerkiksi tai muut tuota itemit tai jotkut muut tällaiset sieltä pelistä. Tämmönen pieni päivitys, että kutsukoodi ei oo ikinä oletuksena näkyvillä. En tiedä, ehkä striimaajille tämä on semmonen parempi, että se ei ole näkyvillä, varsinkin jos vähän isompi striimaa, niin joku voi tulla sinne loppuun ja pitää sitten potkia sitä pois, niin näyttää sen koodin vain silloin, kun se on turvallista. Mutta kuitenkin, vaikka se koodi ei olekaan näkyvillä, niin silti sen pystyy kopioimaan. Tuolla on laitettu lisäksi tommonen, että pystytään kopioimaan koodi silloin, kun se on piilotettuna. Eli voi kaverille kuitenkin laittaa sen koodin, vaikka se on piilotettuna, niin ei tarvitse silloin näyttää sitä koodia edes ikinä kenellekään. Toi on aika hyvä tommonen. Tämä on mielenkiintoinen lisäys. Spiritboxin teksti sanoo, että mitä haamukin sanoo. Tää on aika tommonen todella hyvä. Siellä ei tule vaan, että ei tullut vastausta, vaan siihen tulee nyt mitä sieltä oikeasti sanotaankaan. Salasanojakin voidaan lisätä sinne, eli lisätään huoneiden turvallisuutta tällaisilla salasanoilla, että ei varmasti tule kutsumattomia vieraita sinne. Eli jos on tämmönen yleinen huone, jonne kuka tahansa voi lisätä, niin todennäköisesti sinne nyt pystyy laittamaan salasanan, jolloin sitten sinne pääsee vaan ne, kenellä on se salasana. Ei välttämättä tarvitse huonekoodia sitten jakaa toisille. Ja sitten, nää on aika kivoja tämmösiä Halloween päivityksiä täällä. Siellä on tullut jo heti alkuaulaan uutta grafiikkaa. Siellä on kaikennäköistä Halloweenia. Kannattaa käydä katsoa, että mitä kaikkea siellä on. Tossa pikkusen taustalla sitä näkyykin. Mutta on tullut kyllä hyviä päivityksiä, korjauksia todella hyvin. Todella paljon erilaisia korjauksia. Kannattaa käydä lukemassa. Laitan tän linkin tuohon alapuolelle, mistä löytyy nämä päivitykset, sieltä kannattaa käydä katsoa vielä tarkemmin, mitä korjauksia on tullut, mitä on vaihdettu ja mitä uutta kaikkea tänne on oikein tullut. Todella hyvä. Yhden miehen peliksi todella hyvin tullut kyllä päivityksiä ja hyvin on jaksanut tehdä. Heitä tuohon alas kommentteihin, että miltä tämmönen video tuntuu, että olisiko tämmöiselle tarvetta jatkossakin laittaa näitä omia ajatuksia, millaisia päivityksiä täällä on tullut, mitä on ite mieltä myös näistä päivityksistä. Tää oli ensimmäinen. Minun nimi on Satras. Nähdään seuraavalla videolla. Muista pistää kanava tilaukseen, paina peukkuu ja se on tervetuloa!